Ihan sukeli. Ja nyt pitää tonnun merkki päälle. Parempien jälkeen tulee kaikkevuodeiden joukkue 2003, sitten 2004 Parsarasselit. Tämä palainen joukkuehan on nimeltään Hyöt Perroso. Nyt on Alaminirajalla joukkueella haustana maus. Pitää tämä lisääkin hohoitaa. Kato Koskinen juoksemassa ja Yskä lähettää ja äiti vastaanottaa. Tää on perheurheilu. Sitten täällä on 24 joukkue, Paasan Rasselinten joukkue. Missä Ville Pirris joki juoksee, meillä asetaan ja nyt on maratonilla. Ja joukko on nimi on, että ei kestä vieläkään. Nyt on Kati viimeinen kore loppusuoralla ja kunnon aplodit Kati Koskinen. Neljä ryppää. Ja kiitos, suuri kiitos lähettäjälle ja vastaanottajalle. Luultavasti paljon on vielä kuskirakin. Loppu sitten urkuttaminen kaikilta jo, kun katso tuota Tsihalhaa, tuli ihan ominen ja ei välttämättä ole siellä halunnoista tutustua rataa. Ja sit juoksee yksi neljän vuoden kanssa. Moroille. En mä tiedä. Onks Marit viimeinen? Joo, vissiin. Totta tulee varmaan on radalla täällä.